isänpäiväkonserttiin, jossa meille esiintyy Hanna et kumppani. Saamani tiedon mukaan he tulevat tuosta läheltä Riihimäeltä ja osa heistä on Riihimäen lähiympäristöstä. Eiköhän toivoteta heidät aplodien kerran tervetulleeksi. Haluan vielä onnitella kaikkia isiä ja pyysin pyhäkouluopettajia kyselemään lapsilta adjektiiveja tai kommentteja isästä. Ja sain seuraavanlaisia vastauksia. Isä on tosi kiva, hauska, isä on nilja, hyvä tekemään sienikastiketta ja savulihaa, isä on vahva, viisas, lempeä ja hyvä isä. Isät, teillä on todella merkityksellinen rooli lastenne elämässä. Mainittakoon vielä, että tänään ei ole sitten pyhäkoulua. Mutta pyydetään taivaallista Isää siunaamaan tämä konsertti ja koko yhdessä olomme. Kiitos Jeesus, että sinä olet täydellinen Isä ja sinä hyväksyt meistä jokaisen aivan sellaisenaan. Jeesus, me pyydämme, että siunaan tänään erityisesti kaikkia isiä. Me kiitämme sinua musiikin lahjasta ja pyydämme, että siunaat tämän konsertin. Siunaa soittajat ja solisti ja hiljennä meidän sydämemme kuuntelemaan laulun sanomaa. Nimessäsi. Aamen. No niin, Hanna et kumppanit, estraadi on teidän. Hyvää isänpäivää koko meidän bändin puolesta ja tervetuloa tähän hetkeen meidän kanssa. Ensimmäinen laulu on sellainen laulu, joka nimi on Lähtökuopissa. Ja tämä kertoo omien lahjojen löytämisestä ja monta kertaa se on prosessi ja matka, se ei aina käy käden käänteessä ja me saatetaan kokea itsessämme niin kuin kipuilua ja semmoista sisäistä arkuutta, joskus sellaista suurtakin epävarmuutta niiden omien lahjojen kanssa. Voi olla vaikea ehkä aina tunnistaa niitä omalla kohdallaan tai voi olla arkuutta niitä käyttää. Mutta tämä laulu kertoo sellaisesta armon polusta, jossa meitä kannatellaan ja me saadaan löytää niitä lahjoja armon polulla. Kädestäni mietin hiljaa elämääni, pysähdyn ja kuuntelen sisintä. Onko sen ääni hellä, uskallanko ihmetellä, niin kuin lapsi tätä elämää. Pohjaton on syviin, kuuntelenko mä ääntä sen. Olen lähtöä kuopissa kohti tuntemattomaan. Olen maaliviivalla.
kuuntelenko mä ääntä sen. Sellainen armon polku. Ja sitten mulla on semmoinen laulu seuraavaksi, jonka nimi on Aarteita. Ja mulla tuli mieleen lapsuuden kokemus. Mä olin alakoulussa ja asuttiin silloin tuolla Itä-Suomessa. Ja yhtenä koulupäivänä sitten eräällä välkällä meidän käsityöopettaja näki yhden vanhemman ihmisen mummon kantamassa painavaa omenakassia. Hänellä oli useampi omenakassi siinä kantamuksessa ja mukanaan. Ja opettaja sitten vinkkasi, että hei, että menkääs auttamaan tätä mummoa, että tuo mummo asuu tässä lähellä, että käykää auttamassa. Ja opettajan luvalla me sitten lähdettiin auttamaan tätä mummoa ja kävi ilmi, että hän oli ollut torilla myymässä omenoita, ei ollut saanut kaikkia kaupaksi. Meille ne kassit oli painavia, mutta sitten me saatiin ne kannettua hänen kotiinsa ja siinä hyvästellessä tätä mummoa hän kiitteli kovasti ja sitten toivotti meille Jumalan siunausta. Ja mulle on jäänyt tuo hetki niin kuin mieleen, että tämä mummo halusi toivottaa meidän elämään jotain sellaista, ehkä mitä hän oli itse kokenut, ja hän halusi toivottaa siunausta, elämää rikkaaksi tekevä asia. Aarteita. Sivuttaa tunteensa, on jossakin takaovi, josta paetaan. Kokemukset kipeät, sirpaleina sisällä. Eletyn elämän muistoja sydän kantaa. Voinko sulle kaiken sydämeni vuodattaa. Annatko elämälleni merkityksen ja valaiset hämärän huoneenkin? Annatko aarteita pimeän peitosta kalleudet kätköistään, jotta käden jälkeesi kaikkialla näkisin, helmet huomaisin. Ja kauna, missä onkaan rauha, kun menneeseen yhä pälyleen? Voinko sulle kertoa Jeesus kaiken, sydämeni vuodattaa? Annatko elämälleni merkityksen ja valaisen hämärän huoneenkin?
Kiitos. Ja seuraava laulu on, tämä on aika uusi ja ollaan bändin kanssa tätä sovitettu ja tämä laulu liittyy sellaiseen kokemukseen siitä, että ihminen voi kokea olevansa joskus sellaisella veden jakajalla. Tällä hetkellä mulla itsellä on semmoinen kiitollisuus siitä, että me ollaan saatu tämän Hanna et CO-bändin kanssa tehdä yhdessä musiikkia. Ja ensimmäinen albumi toteutui tänä syksynä ja se on ollut itselle semmoinen, ja uskon, että bändille semmoinen merkityksellinen asia. Ja kiitos siitä kuuluu Jumalalle. Ja tämä laulu Veden jakajalla, tämä on semmoinen, tämä niin kuin merkitsee mulle sitä, että mä voin kertoa Jumalalle sillä veden jakajalla mun pelkoni ja epäilykseni ja tukeutua rukouksen voimaan veden jakajalla. Jakajalla kyselen uudestaan, minne tahdot minua kuljettaa. Olen polkuja taittanut, tänne asti kulkenut, sanojasi sydämeni sulkenut. On kurteni saattamassa, vuorovettä odottamassa, kohti rantoja, ulapoita uusia. Kantaako rukoukset, hiljaiset huokaukset, tarttuuko tuuli näihin purjeisiin? Tai jäänkö paikalleni vasta tuulta peläten kiinni menneeseen, kun juoksu hiekka vajoten? Olen veden jakajalla, kyselen uudestaan, minne tahdot minua kuljettaa. Olen polkuja taittanut, tänne asti kulkenut, sanojasi sydämeni sulkenut. Olen salaa toivonut, ajatellut, uskonut, jotain odottaa tai oven takana. On kurteni saattamassa,
Joo, meidän levyn nimi oli Helmen kalastaja ja se on tämä seuraava laulu ja tähän mä haluaisin sanoa ajatuksia siitä, että jotenkin omalla kohdalla on kokenut, että se yläkouluaika oli semmoinen, mikä jätti omaan sisimpään aika kovia jälkiä ja säröjä. Meillä voi olla elämässä sellaisia asioita, mitkä on jättänyt meihin jälkeensä, on ne sitten ollut varhaisessa iässä tai nuoruudessa tai aikuisella iällä. Erilaisia säröjä ja monesti ihminen niiden säröjen vuoksi alkaa rakentaa itselleen suojakuorta. Vähän niin kuin simpukka siellä järven pohjassa. Se kuori suojaa sitä simpukkaa, mutta samalla kätkee sen kuoren alle jotakin sellaista, mitä ehkä Jumala haluaisi avata. Helmen kalastaja. Kuka huomaa kätköstä pimeään merten syvyyksissään elämään. Kuka uskaltaa vaaroja uhmata vuoksi kaltaisesti helmeen vajosin miltei näkymättömiin. Itseni kielsin ja unohdin. Omin voimiin en pintaan päästy. Helmen kalastaja lähelläsi on, sut pintaan asti nostaa. Helmen kalastaja lähelläsi on, kallis arvoisena sut näkee. Vajosin miltei näkymättömiin kaisloihin kietouduin. Kovan kuoren ylleni kasvatti. Helmen kalastaja lähelläsi on. Helmen kalastaja lähelläsi on. Helmen kalastaja lähelläsi on, sut pintaan asti nostaa. Helmen kalastaja lähelläsi on, kallis arvoisena sut näkee. Helmen kalastaja lähelläsi on, sut pintaan asti nostaa. Helmen kalastaja lähelläsi on, kallis arvoisena sut näkee. Muudan pyyhkii pois kuorta hiljaa raottaa, jotta omaksensa sinut saa. Helmen kalastaja lähelläsi on. Helmen kalastaja lähelläsi on. Nyt mulla onkin pulma sitten, kun mulla on täällä 2 semmoista kirjoitusta omalla paperilla, että kerronko mä yhdestä tilanteesta oppitunnilla vai jatkanko mä tästä suojakuori-asiasta. Mutta mä kerron tilanteesta mun kouluajoilta.
Tässä on tämmöisiä palasia vähän mun elämän varrelta. Eräällä kuvistunnilla meidän luokkaan tuli sijainen ja siinä sitten piirreltiin niitä meidän kuvistöitä ja mulla oli siinä työn alla semmoinen joutsen, joka viru siellä rantahietikossa ja sitten oli metsää taustalla ja oli jotain saastepilviä ja tehtaita siellä ja mä muistan, että mun mieltä ja sydäntä täytti silloin niin kuin tulevaisuuden ja huomisen murheet ja semmoiset uhkakuvat. Ja mä en silloin ollut vielä uskossa, ehkä semmoinen niin kuin sydämen, semmoinen uskon siemen alkanut siellä kytemään kyllä. Mutta mä olin sinä aamuna rukoillut tai jotenkin ajatellut, että kumpa Jumala, taivaallinen Isä, jollain lailla ilmoittaisi itsestäänsä, että antaisi jotain vihjeä, että hän on oikeasti olemassa, eikä mikään satuukko. Ja siinä kuvistunnilla sitten tämä sijainen saa aika ikävän kohtelun meidän luokalta. Meillä oli vähän levoton luokka. Ja sitten hän tuli siihen mun pulpetin äärelle ja vähän alkoi korjailemaan sitä mun piirtämää joutsenta. Ja mua vähän ärsytti se pikkusen siinä, kun se tuli siihen sitten hääräämään. Ja sitten hän kysyi, että onko mulla punaista puuverikynää. No mä ajattelin, että mitä ihmettä, että punakynä koulussa voi merkitä sitä, että sä saat jonkun niin kuin merkinnän sinne, että nyt meni vähän niin kuin pieleen tai muuta. Ja sitten mä jotenkin halusin sanoa, että no kävisikö vihreä? No vihreä värikynä ei kelvannut tälle opettajalle. Ja sitten hän kääntyi viereiseen pulpettiin ja löyti sieltä sitten punaisen puuvärikynän ja tuli uudelleen mun pulpetin äärelle ja käänti sen mun kuvistyön toistepäin. Ja sitten hän piirtää siihen punaisella puuvärikynällä pitkän ristin. Eli ei mitään punaisen ristin logoa, vaan pitkän ristin. Ja mä tiedän, että mulla alkoi niinku sydän hakkaamaan siinä, kun mä muistin sen, mitä mä olin niinku silloin koulupäivän joskus aamulla ajatellut mielessäni, sydämessä Jumalasta. Ja sitten hän sanoo vielä mulle sanat, että muista aina kokonaisuus, muista aina kokonaisuus. Ja tämmöinen kokemus. Ja kun meille tulee elämään niitä elämän kipuja, yllätyksiä, niin kuin mullakin menemättä yksityiskohtiin, mutta muutama vuosi sitten todettiin rintasyöpä, niin siinä moni asia ikään kuin arvioidaan vähän niin kuin uudelleen tai itse niin kuin käy läpi syviä vesiä. Mutta on hyvä pitää mielessä, muista aina kokonaisuus. Ja seuraava laulu on Hengittää.
Kiitos Herra Jeesus siitä Herra terveydestä, mikä Herra meillä tänään on. Herra, siunaa Herra meitä kaikkia ja anna Herra meille oikein tuleviin Herra näihin syyspäiviin Herra sulta semmoista voimaa Herra meidän arkeen ja työhön ja kouluun, missä me liikutaankin tai kohdataan ihmisiä, niitä naapureita ja Herra, jos kohdataan isovanhempia tai omia isiä ja näitä Herra nyt juhlapäivänkin merkeissä, niin Herra siunaa meidän läheisiä sun nimessäsi. Tuossa yksi päivä mulla kävi sisko ja siskomies kylässä ja mä sain heiltä ruusukimpun. Ja siellä ne näkyykin, ne ruusut tuolla taustalla. Ja oli ihania noita tommosia oranssin sävyisiä. Ja mä laitoin ne ruusut maljakkoon, sirottelin kasviravinnepussin sinne maljakon pohjalle. Ja sitten siinä jatkettiin iltaa sisko ja hänen miehensä kanssa, juotiin teetä ja sitten seuraavana päivänä mä menin katsomaan sitä maljakkoa, niin ne kaikki nuo kukat oli nuupallansa, eli ne oli ihan taittunut niiden nuput alaspäin ja mä sitten huomasin, että mä olin unohtanut laittaa sen veden sinne maljakkoon, että siellä oli kyllä ne ravinteet, mutta siellä ei ollut vettä. Ja mieskin tuli siinä katsomaan, että voi, että nyt on kimppu piloilla. Ja harmittelin siinä itsekseni, sitten mä ajattelin, että yritetään nyt jotakin ja leikkasin sitten leikkuupinnat sinne varteen, uudet imupinnat ja laitoin äkkiä vettä maljakkoon. Ja siinä kun mä lotrasin veden kanssa keittiössä, niin mulla tuli vaan ajatuksiin yksi ainoa sana ja se oli armo. Että eipä ne ravinne hiukkaset siellä maljakon pohjalla, mitkään semmoiset mitään hyödyttänyt sille ruusulle, niin ihania kuin ne ruusut onkaan. Et armo on niin kuin se vesi, joka saa aikaan sen elämän. Että täytyy tunnustaa, että kyllä mä itsekin, mulla on välillä jotain omia kikkakolmosia voi olla, mutta eipä ne hyödytä mitään. Onneksi siellä maljakossa oli sitten ne ravinnehiukkaset ja vesi samaan aikaan, mutta armo on se, joka saa aikaan elämään. Ja seuraava laulu on nimeltään Puhalla. Korkealle kiipesin saavuttamatta
Kiitos. Täytyy sanoa tuosta jääkuvasta. Mä kotona aprikoin, että voinko mä tommosen jääkuvan laittaa tänne, kun nyt on syksy. Mutta eihän se niin ole, että me ollaan takertuneita aina niin vuoden aikoihin. Ja tää oli jotenkin jäiden lähdön aikana, mä nappasin ton kuvan. Ja joo. Mutta sitten tarviiko vähän nousta hetkeksi niin kuin oikaisemaan selkää? Nyt voi tehdä niin, että noustaan ihan pieneksi hetkeksi, vähän pyöritellään olkapäitä, vähän verytellään käsiä, että jaksetaan sitten olla ihan loppuun asti täällä. Voitte istua, olkaa hyvät. Tosiaan kerroin tuosta omasta matkasta, jonka kävin syöpähoitojen muodossa, ja siitä on nyt muutama vuosi, ja sillä toipumismatkalla syntyi näitä isäteemaisia lauluja, ja laulujen tekemisestä tuli itselle semmoinen henkireikä. Meillä jokaisella on jotakin erilaisia keinoja, millä me puretaan stressiä, ahdistusta, erilaisia välineitä on. Joku lähtee hikipäässä juoksulenkille tai kuntosalille, toinen voi tykkää tehdä käsitöitä. Jokaisella meillä on erilaisia tapoja. Mulla mökillä, kun mä olin siellä laiturilla, niin mulla heräsi kaikenlaisia ajatuksia monesti niin kuin luonnon keskellä näihin lauluihin. Ja nämä laulut on tavallaan syntynyt siellä omien karujen tunteiden keskellä, mutta sielläkin Jumalan käsi liikkuu, eikä vaan erityisissä tilanteissa, niin sanotuissa pyhissä hetkissä, vaan siellä arjen rosojen keskellä. Ja seuraava laulun aikana kerätään kolehti, eli kolehdin keräjät voi valmistautua. Ja tämä laulu on tämmöinen blues-tyyppinen, ja tämän nimi on Olkapää. Olkapäätä vasten tahdon painaa pääni. Isän äänen tahdon kuulla, kuinka hän vastaa. Myrsky on ohi, saan palata arkiaskareisiin. Keittää puolaa ja istahtaa. Saan astella lenkkipolulle ja kuunnella luonnon lauluja. Isän olkapäätä vasten tahdon painaa pääni. Isän äänen tahdon kuulla, kuinka hän vastaa. Myrsky on ohi, saan nojata itseäni suurempaan, joka tuntee minut kokonaan. Saan löytää levon sen ajoimaan, olla vaan. Ei tarvi mun selviytyä yksin. Ei tarvi selviytyä yksin. Ei tarvi mun selviytyä yksin. Ei tarvi selviytyä.
Ja nyt mä esittelen nopeasti tässä meidän bändin, vaikka meillä oli sellainen dia, missä näkyy nimet, mutta täällä on synässä koskettimissa Joni Riikonen. Sitten on sähkökitarassa Veikko Haarala. Ja bassossa Seppo Kaski. Ja stemmoissa ja kitarassa Miku Antinsalo. Ja Aaron Riikonen rummuissa. Ja mä oon Hanna Sipilä. Ja, no niin, Miku, ole hyvä. Joo, eli seuraava biisi olisi Minä uskon biisi ja se on Sepon käsiala, eli siellä Seppo on basistina. Ja semmoisia ajatuksia mulle herättää tämä Minä uskon, eli tämä oli tehty joskus kauan aikaa sitten, 90 vuonna. Ja tämä herättää mulle semmoisia ajatuksia, että just sitä vertailua, että onko Jumala olemassa vai eikö se ole olemassa. Ja sitten jotkut ihmiset sanovat, että no missä ne on ne todisteet Jumalasta. Mutta jos me tarkistellaan tieteellisesti jonkun mittarin mukaan fyysisellä laitteella, niin ei sieltä mittarin värähdä ollenkaan. Mutta Jumalan olemus on paljon suurempi. Niin suuri, että esimerkiksi Raamatun 10 käskyssä, käsky numero 2, kielletään piirtämästä Jumalan suvaa, koska se ei kertoisi yhtään mitään Jumalan suuruudesta. Ja sitä paitsi kaikki materiaahan on Jumalan omaisuutta, hänen luomaansa. Mutta jos me katsotaan roomalaiskirja 1.20, sanoo näin. Sillä hänen näkymättömät ominaisuutensa, hänen iankaikkinen voimansa ja jumaluutensa ovat maailman luomisesta asti olleet nähtävissä ja ymmärrettävissä hänen teoissaan. Jumala on luonut koko universumin ja kaikki puhuu hänestä. Me huomataan, että miten tarkasti suunnittelu ja hienosäätö on tehty, kaikki fysiikan lait, ilmiöt, että ylipäätään se elämä on mahdollista. Mutta me nähdään, miten hienosti tämä on luotu, mutta sitten samaan aikaan me huomataan, että jotakin on täällä pielessä. Kaikki näyttää täydelliseltä, mutta siitä huolimatta jotakin on pielessä. Huomataan, että täällä on kaiken maailman loisia eläinkunnassa ja sairauksia ja kaikkea tämmöistä. Mutta tämähän on sitä seurausta syntilankeemuksesta. Esimerkiksi roomalaiskirje 8:22 sanoo, me tiedämme, että koko luomakunta yhdessä huokaa ja on synnytystuskissa aina tähän hetkeen asti. Eli luomakuntakin odottaa sitä vapautusta, mitä mekin odotamme. Ja myöskään rakkautta ei voi mitata millään fyysisellä mittarilla, mutta kaikki tietää sen olemassaolon. Ja mikä on se suurin rakkauden teko, jonka voi tehdä? Sehän löytyy Johannes 15:13 sanoo. Sen suurempaa rakkautta ei ole kenelläkään kuin että hän antaa henkensä ystävän puolesta. Eli Jeesus teki tämän meidän puolesta, jotta hänen verensä kautta me saadaan synnit anteeksi. Ja sen seurauksena syntikaaleet irtoaa ja saamme sydämeen todistuksen siitä, että saamme kerran ylösnousemusruumiin toiseen ulottuvuuteen, jossa Jeesus meitä jo odottaa. Ja tätä sydämen sidettiä ei voi millään mittarilla mitata. Sitten lauletaan Minä uskon laulu. Kyllä se lähtee. Oi jospa osaisin laulun kirjoittaa, joka saisi sinut miettimään, miksi oot täällä ja minne askeleesi johtaa. En voimme sulle
vaikea selittää. En voi tieteen tuloksiin vedota. Ainoa vastaus on sydämessäni. Nyt kuulen. Minä uskon, minä elän. Olen löytänyt vastauksen. Minä uskon, minä elän. Olen löytänyt Jeesuksen. Minä uskon, minä elän. Oi jospa osaisin laulun kirjoittaa, joka saisi sinut tuntemaan. Hän sua rakastaa ja tahtoo askeleesi johtaa. Minä uskon, minä elän, olen löytänyt vastauksen. Minä uskon, minä elän, olen löytänyt Jeesuksen. Minä uskon, minä elän. Minä uskon, minä elän, olen löytänyt vastauksen. Minä uskon, minä elän, olen löytänyt Jeesuksen. Minä uskon, minä elän. Otetaan nyt pikkasen kuviosta poiketen, niin otetaan sydän sykkivä tähän kohtaan. Se on siellä on semmoinen kuva sieltä, ja sitten sen jälkeen otetaan instrumentaali ja sade. Ja tosiaan tähän sydänsykkivä biisiin mulla on semmoinen ajatus oli tähän, että tosiaan mun ukki hän eli 97-vuotiaaksi. Hän oli sotaveteraani nimeltänsä Arne. Ja ukista mulle on jäänyt mieleen hänen eläinrakkautensa. Ja aina kun me käytiin meidän ukin ja mummin luona siellä Itä-Suomessa, mä muistan, kuinka mua lapsena aina välillä nauratti ukin hassuttavat, kun ukki katteli niitä luontokappaleita siellä pihalla, ja meillekin aina sanoi sit lasten lapsille, tulkaa katsomaan, täällä on nyt se varis, se tuttu varis pihalla. Ja välillä siellä oli joku kesyyntynyt siili, ja ukki niin kuin aina jaksoi kerta toisensa jälkeen käydä ruokkimassa sitten sitä tuttua pihavarista. Ja siellä pihalla istuskellessa keinussa, niin ikään kuin ne elämän murheet sai hetkeksi väistyä, kun hän katseli näiden lintujen elämää. Katsokaa taivaan lintuja, eivät ne kylvä, eivätkä leikkaa, eivät kokoa aittoihin, ja silti teidän taivaallinen isänne ruokkii ne, ettekö te ole paljon arvokkaampia kuin ne. Sydän sykkivä. Tämä oli Matteuksesta tuo kohta. Matteus 6 ja 26.
elämää. Tehnyt sä oot paljon enemmän. Ajatukseni tunnet läpikoottaisiin. Sanat suussani on sun tiedossasi. Auta mua hengittämään sun kanssas tätä elämää. Auta aina ymmärtämään yhä enemmän, että sä oot, että sä oot, että sä oot mun isäni. Sydän sykkivää on sun lahjaasi. Käteesi hipiään meidät kaikki piirsit. Sydän sykkivää on sun lahjaasi. Käteesi hipiään meidät kaikki piirsit. Auta mua hengittämään sun kanssas tätä elämää. Auta aina ymmärtämään yhä enemmän, että sä oot, että sä oot, että sä oot mun isäni. Sydän sykkivä on sun lahjaasi. Käteesi hipiään meidät kaikki piirsit. Sydän sykkivä on sun lahjaasi. Henkäyksesi meihin puhalsi. Sydän sykkivä mun rinnassani. Ja otetaan tähän instrumentaali ja sitten viimeiseksi lauluksi Sade.
Ja sitten oli sateen aika. Syksyn viima repii lehtiä puista. Sade pisaroi asfaltilla. Mietin suuntaa oikeaan. Happuilen isän kasvojaan. Olen poissa, joka rakastaa. Syliinsä nostan taas painaa. Sinut huomaan kumartuneena. Timantteja piikkikruunulla. Sinut huomaan kumartuneena. Timantteja piikkikruunulla. Pysyt rinnallani, vaikka sinut hylkäsin. Pysyt rinnallani, vaikka totuuden kielsin. Pysyt rinnallani, vaikka epäilen vieläkin. Pysyt rinnallani, koska rakkautesi taistelin. Pysyt rinnallani, ääriviivat piirrät uudeksi. Pysyt rinnallani, sinut tunnistan luojaksi. Olet Isä, joka rakastaa. Olet Isä, joka rakastaa. Pysyt rinnallani, vaikka sydämeltä kylmenin. Pysyt rinnallani, kumaroit puoleeni. Pysyt rinnallani. Pysyt rinnallani. Sade pisaroi asfaltilla. Sade pisaroi. Sade.
voi syntyä kaunista ja hyvää. Jos haluatte kuulla tätä bändiä vielä lisää, niin tuolla salin takaosassa on myytävänä tätä CD:tä Helmen kalastaja. Eli Hanna tulee tämän tilaisuuden jälkeen myymään. Ja 18.1. Hämeenlinnassa Vapaa-seurakunnassa kello 16 on sitten live-konsertti. Sitten minua pyydettiin vielä muistuttamaan tästä joululapsikeräyksestä. Eli tämä laatikko on palautettava viimeistään 20. Täältä katsomaan. Otetaan enkorena sitten Valkoinen kivi. Tämä on sitten ihan tosi tapahtumiin liittyvä tarina, tämän story. Isoveljen kanssa rukoiltiin joskus lapsena yhdessä ja extempore. Valkoinen kivi. Miten valkoinen onkaan se kivi, jonka luvannut oot lahjoittaa. Siihen kirjoitettu on uusi nimi, jonka Jumalan lapset saa. Vaan minä pelkään, etten selviää, keskeenkö matkaani jää. Minä pelkään, etten selviää, keskeenkö matkaani jää. Hengessään köyhät, sydämeltään nöyrät, virheensä tunnustavat. Juhlapöytään kutsutaan, seuraan kuninkaan. Muistan kerran kun lapsena isoveli kertoi mulle taivaasta. Me oltiin sen huoneessa, istuttiin plyysimatolla. Muistot hyvät rippikoulusta, juteltiin jotain Raamatusta. Me voidaan tässä rukoilla, koska Jeesus on kuulolla. Hengessään köyhät, sydämeltään nöyrät, virheensä tunnustavat. Juhlapöytään kutsutaan, seuraan kuninkaan. Hengessään köyhät, sydämeltään nöyrät, virheensä tunnustavat. Juhlapöytään kutsutaan, seuraan kuninkaan. Ei ollut paljon sanoja, ei hienoja korulauseita. Oli vain pyyntö lapsen maailmasta kurotus taivaaseen. Vaan minä pelkään, etten selviää, keskeenkö matkaani jää. Minä pelkään, etten selviää, keskeenkö matkaani jää. Hengessään köyhät, sydämeltään nöyrät, virheensä tunnustavat. Juhlapöytään kutsutaan, seuraan kuninkaan. Hengessään köyhät, sydämeltään nöyrät, virheensä tunnustavat.
kotiilta täällä temppelillä kello 8. Kiitoksia. Mä menen tuonne pöydän taakse ja kiitos.